pyramids beat down thousands too. And they found the biggest one outside of blue field. A little peaceful country town, nothing more for miles around. I saw whiskey run like water down the blue field. My trouble started on the Tuesday afternoon. Sheriff told me federal man will be here soon. He'd come up with a plan to catch the Bluefield's biggest man. And well, as sure as I'm the sheriff of Bluefield, on Wednesday I had not a charge to cap. I knew a thing to have the time to set the trap. In the brush I heard a sound, and I swiftly hit the ground. What I shot might send them running. I'm back to Boothie. Not a soul suspected me. I was the sheriff's deputy. I made whiskey, but God knows I never can. I didn't know he was that poor when I let my shotgun go. I found I shot my friend, the sheriff of Bluefield. I recall how my mama and my girlfriend cried when they left with me for Roanoke for the trial. It's my last night in the cell, the last story I will tell. As I sit on death row dreaming, oikein paljon kiitoksia. Hieno homma, kun olette päässyt paikalle hyvän asian puolesta. Esitellään banjosoittaja, hän tulee tuosta Koskelasta. Kova kalamies ja biljardimies. Näistä herrat banjistina Tauri Oksala. Esittää säveltänsä kappaleen Southern Lady. Thank you.
Tarjoksella onko banjo? Moni varmaan on kuullut tämä bändi täyttää tänä vuonna 20, eli me on aloitettu aika nuorena. Oltiin nuoria silloin. Meidän viulisti on meidän vieläkin meitä vähän nuorempi. Ja oli silloin ala-asteella, kun me aloitettiin tämä musatouhu, ja me oltiin itse yläasteella. Otetaan vähän gospel-osastoa. Tämä on tärkeä osa bluegrassia. My Lord Keeps a Record. What a wonderful, beautiful picture I have of a place without sorrow or fear. And I'm going to live in that city someday, for my days are all numbered down here. My Lord keeps a record of a moment I'm living down here. He knows all about me, all my troubles, my sorrows, my fears. I'm living each moment, through the mercies of God's loving grace. And someday, yes, someday, He will call me to that wonderful, beautiful place. I want to be doing the will of my Lord as I travel this wearisome land. And I'll not be ashamed of my record out there as I stand at my Savior's right hand. My Lord, yes, my Lord, keeps a record of a moment I'm living down here. All about me, all my trouble, my sorrow, my fears. I'm living each moment, every moment, through the mercies of God's loving grace. And someday, someday, He will call me to that wonderful, beautiful place. My Lord keeps a record of a moment I'm laying down here. All about me, all my trouble, my sorrows, my fears. I'm living each moment, every moment, through the mercies of God's loving grace. And someday, He will call me to that wonderful, beautiful place. Bändi on ollut parikymmentä vuotta kasassa, tässä joku kaksi alkuperäistä, ja yksi vanhimmista jäsenistä, siis ihan fyysisestikin vanhin oli silloin jo vähän isompi poika kuin me, kun me aloitimme, niin tuli mukaan 97 vuonna. Ja niin kuin huomasi, ollaan ollut bassoa tuossa aika komeasti. Hän tuli bändiin aikanaan ja mä kysäsin, että miten toi laulupuoli, soittopuoli käynyt, miten laulu, niin herra sanoi, että livekalonnarinaa. Ja totesin siihen, että näin se bluegrass-bassolaulu pitää olla. Se pitää juuri olla livekalonnarinaa. Naista herrat, Kari Hella bassossa! Meillä on tuossa levyjä myytävänä aulassa. Siellä on 15 euroa CD ja 5 sinkku. Sinkku on rajoitettu määrä. Se on lähinnä promosinkku, mutta otettiin sitä sen verran, että jos joku haluaa kotinsa. Muistaakseni vaikkapa Nimmareilla. Se on ihan uutuus sinkku. Se on radiossakin jonkun verran. Tämä on teille tuttu biisi. Ja tämä on Kari Kuuvan alkuperäisjuttu. Joko mä muuten esittelin meidän viulusti. Mä en tainnut esitellä viulustia vielä. Esitellään samasta viulusta, koska viulusti korvaa nyt mun tytärtä tässä. Tytär lauluu siinä stemmaa, niin viulusti laulaa tässä nyt. Siitä näistä neliikolla viulussa. Esitellään saman tien Kallion kundi alun pitää, mutta ajelee nykyään Jaguarilla Tammelundissa. Näistä herrat Juha-Pekka Putkonen. Tämä on teille ihan tuttu kappale, tämä My Dreams of Yesterday. Yesterday, the crumbled one by one.
I'm on my way back where I started from. I'll ask the man, please, if you will, give me a job down at the mill. In the distance, I can hear humming still. Oikein paljon kiitoksia. My Dreams of Yesterday. Jarno Sarjanen, 71 levitetty, pienen pojan haaveen. Tässä on banjosoittoa kuultu, ottaa seuraavaksi viuluinstrumentaali, jokainen saa vuoron tänään. Nelli Ikola ottaa pisimmittään. Vanha fiddle tune, back up and push. Thank you.
Eli Ekola, back up and push. Moni tuntee Leroy Van Dyken biisin Walk On By, joka on aika tunnettu tuonne country-klassikko, mikä on levitetty moneen kertaan. Se levitti muun muassa Laila Kinnunen Käy Ohitseen nimellä 60-luvun alussa. Mutta Leroy Van Dykella on vielä isompikin hitti. Vuosi 60 tai 61. Tämä kertoo Meklarista. Meillepä huutokaupat menee tähän tapaan suurin piirtein, että Mäkisen Erkin kylvökone Juko 17, 1 000 markkaa, olkaa hiljaa ja huutakaa. Mutta Amerikassa Kari huutokauppa menee vähän toisella tavalla. Well, all right, sir, here we go there, what are we getting for? Got $600 on there, 10, 25, 35, 90, 50, 60, 70, 75, $85 by on there. There was a boy who knocked on the door, he wouldn't listen to his mom, and she told him he should go to school. He'd sneak away in the afternoon to get a little ball, and pretty soon he'd find him at the local auction bar. It's time to listen carefully, and pretty soon he began to see how the old man could talk so rapidly. He said, oh my, this too old guy, but I've got to learn about auction bar. I gotta make my mark and keep an auction ahead. $25 bid, not $30, $30, will it give me a $30, make a $30 bid, another $30, will it give me a $30, put it at $30 bid. $30 bid, not $35, will it give me a $35, make a $35, bid, $35, who would it be at $35 bid? Time went on, he did his best on all the sea. He did in chess, he practiced calling bid both night and day. He's back with the fine hand behind the barn, he's working up an awful storm as he tried to imitate the auctioneer. That is, that's a sign we just can't stand to have a mediocre man selling things at auction. Here's an hour every day. I'll send you off to auction school, and then you'll be nobody's fool, and then you will be among the $35 bid, not $4, $40 bid, give me $40, make it $40, bid another $40, bid again $40, bid $40 bid. $40 bid, $45, bid, give me $45, make it $45, bid $45, who would have bid at a $45 bid? He came back on the full-fledged auctioneer. And the people came from the miles around to hear him make that ringing sound and filled the heart with such happy cheer. His paint put out from shore to shore. He had all he could do and more. Had to buy a plane to get around. Now he's the topsman of the land that falls and gave the man a hand, for he's the best of all the auctioneer. $45 bid, not $50, $50, will it give me $50, make it $50, bid on the $50, will it give me $50, $50 bid. $50 bid, not $55, will it give me $50, make $55, bid, bid, I'll sell the hawk for $50 bid. Well, all right, sir, over to get a little out along the boys. Here's what 29 and what I got to get for. I got 25, I got 35, will it give me, bid on the 50, 16, 17, 17, 85, bind there. Kiitoksia. Joo, otetaan seuraavaksi aika hämmentävä biisi monille. Nykyään tämä roots-musahan on tämmöistä yhtä perhettä, niin kuin pitääkin. Se on hyvä juttu. Täällä on monenlaisia roots-henkisiä bändejä. Rockabillyä ja bluegrassia ja countrya ja rock and rollia. Kaikki on kavereita keskenään ja niin se pitää olla.
Mutta asiahan ei ole ollut niin yksinkertainen vuonna 1956. Vaikka kaikki rockabillilaulajat oli alun pitäen countrylaulajia, ihan siis kaikki 100% niistä, niin silti siellä oli pieni skisma. Wayne Rainey teki tämmöisen rock'n'rollin vastaisen biisin vuonna 1956. Ja älkää nyt loukkaantuko, jos täällä on rockin ystäviä paikalla, ei saa loukkaantua, rockia vaan aina vähän olla. Tämän biisin nimi on nimittäin We Need a Whole Lot More of Jesus and a Lot Less Rock and Roll. Rockia voi aina olla kuitenkin, se ei täysin kielletä tässä kuitenkin. We can read in the morning paper, hear it on the radio. Crime is sweeping our nation, this old world is about to go. We need a good old cake of salvation to put the love of God in our soul. We need a whole lot more of Jesus and a lot less rock and roll. We need more old Tomcat meetings and a lot of prayers of faith. Prayers that'll move a mountain, save our souls from the burning waste. We need a good old cake of salvation to put the love of God in our souls. We need a whole lot more of Jesus and a lot less rock and old-fashioned preachers pouring out their hearts in prayer. And when you're in their presence, you know that the Lord is there. We need a nationwide revival to put the love of God in our souls. We need a whole lot more of Jesus and a lot less rock and roll. We need a whole lot more of Jesus and a lot less rock and roll. Oikein paljon kiitoksia. We need a whole lot more of Jesus, a lot less rock and roll. Seuraava instrumentti. Nyt on maniska musiikkia seuraavaksi. Tämä on oma biisi, oma instrumentti, eli muutaman vuoden takaa. Ja tämä on narsistisesti nimetty itseni mukaan. Tämä on Syren Stomp, eli ruotsiksi Syren Stompen. Syren Stomp. Nyt saa kaikki vuoron.
Oikein paljon kiitoksia.